Moi, mikäs sun nimi on? Markku Hiljainen. Mitäs kuuluu, onko hyvää soppaa? On, ehdottomasti. Tää oikein maistuu kalalle. Joo. Mä en oo ehtinyt vielä maistaa. Pitäis käydä vielä maistamassa ennen kuin tää soppatykki siirtyy sitten muualle. Kyllä, kyllä. Ehdottomasti menee. Mitä mieltä sä oot ollut muuten viime päivien kovista pakkasista? Onko niinku häirinnyt vai oot sä ihan talvi-ihminen? On tai kyllä häirinnyt, kieltämättä. Ihan tämän viikon niinku sellaiset tekemiset niin ollaan tekemättä, mitä on meinannut tehdä. Joo. Onko sulla jotain lempitalviurheilua? Nautit sä talvesta ylipäätään? No, penkkiurheilijana jääkiekko. ei oikein ja pilkkillä käy kyllä. Okei. Okay. Joo, mä oon ite ehkä semmonen enemmänkin, että mä tykkään hiihtää. Aivan. Hiihtäminen on oikein mun juttu. Mut hei, kiitos tästä lyhyestä haastattelusta. Kiitos. Moi, mikäs sun nimi on? Jokiolo Pasi. Mitäs kuuluu, onko hyvää soppaa? On hyvä soppaa. Mitä mieltä oot muuten ollut viime päivien kovista pakkasista? Ootko saanut kaikki niinku työt tehtyä, mitä on ollut niinku tehtävissä? Joo. Okei. Okay. Ootko sä niinku talvi-ihminen? Osittain. Tällainen pikkupakkanen hyvä, mutta ei liikaa. Joo. Mulle on itselle ollut vähän liikaa ehkä nyt, kun on ollut melkein niin kuin parikymmentä astetta pakkasta. Mm. Mä enemmän tykkään just sellaiset, että on vaan 2-3 astetta pakkasta. Onko sulla jotain lempitalviurheilua? No ei oikeastaan. Okei. Mut hei, kiitos tästä. No niin. Moi, mikäs sun nimi on? Aho Juha. Mitäs kuuluu? Onko soppa hyvää? No, soppa oli oikein hyvää. Sitä täytyy oikein ottaa lisääkin. Muuten, mitä mieltä oot siitä? On ollut aika kylmää viimeiset päivät, melkein miinus 20. Onko tää vaikuttanut jotenkin suorkeen? Ei millään lailla. Okay. Saa vähän enempi vaatetta päälle, kun lähdetään pihalle. Ootko sä talvi-ihminen? Oo. Okei. Okay. Onko sulla jotain lempiharrastusta talvella, jotain talviurheilua tai jotain? Ei siis, ei oo mitään lempiharrastuksia ja talvella. Mulla on jatkuva harrastus, on painonnosto. Okei. Okay. Kiitos, ei muuta tällä kertaa. Kiitos. Digillä. Ei mikään näköislehti.